huomenna on aatto. Terve! Mä oon Aarni, on Tea, ja tässä on meidän bändi. Emmi, Antti, Otto. Minkun ei saa puhua. No, pulla on suussa. Me ollaan täällä Cafe Regatassa, maailman ihanimmassa kahvilassa, soittelemassa, ja Luomustudio on täällä meidän kanssa. Me tahdotaan toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulua ja valoisia öitä. Na ta ta na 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 ta ta na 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 ta ta.